No Vilma ja Väinö. Niin. Mitenkäs teidän ensimmäinen päivä siellä hoidossa meni? Väinö silleen vähän kiukutteli siellä. Oho. Mutta mites, saiko Väinö sitten sovittua siitä? Sai. Leikkikö Väinö siellä? Joo. Joo, sä leikit siellä. Mitäs Vilma, mitäs sä teit? Kun me silleen muovailiin siellä. Oli muovailupäivä. Joo. Joo. Leikittekö sitten pihalla siellä? Joo. Oliko aurinkoista? Oli. Tosi aurinkoinen päivä. Mm. Mitäs Väinö? Näin. Mitä sä teit siellä? Mm. Ai niin, sun nyt ne kuulat siinä. Mut mitä sä teit päiväkodissa? Leikitkö sä autoilla? Joo. Joo. No mitäs Vilma ja Väinö, muistatteko, kun me käytiin katsomassa sitä uutta kotia, mihin me vähän ajan päästä muutetaan? Joo. Oliko se kivan näköinen talo? Oli. Kerropa vähän Vilma, mitä siellä oli. No siellä mä jätin siihen reunalle semmoisen pienen ukkelin. Niin, siellä oli jotain leluja. Niin. Oliko se kivan näköinen talo? Ja siellä oli kerrostalo. Kerrossänkyninkö? Niin. No mikäs siellä takapihalla oli? No, siellä oli se liukumäki, mutta kun siinä on korjailu. Niin, täytyy korjailla vähän sitä. Niin. Oliko semmonen maja siellä? Oli semmonen majakin. Tykkäskö Väinö siitä talosta? Joo. Mikäs siellä pihalla pomppi? Pupu. Niin, tuleeko teistä pupunhoitajia? Joo. Joo. Joo, sano pupu. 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 Hyvä. Hyvä. No, kerrotaan lisää sitten kuulumisia vähän myöhemmin taas. Joo. Sanotaan hei hei. Hei hei. Hei hei.